No niin, morjesta vaan seuraajille. Tässä ollaan tallilla värkkäilemässä vähän mopoa seuraavien viikonloppujen kisoihin. Eli Jääspeedway-kausi 2025 on päästy vihdoin aloittamaan. Aika paljon ollut tälle kaudelle vähän tekniikkamurheita. Milloin on mennyt vaihelaatikkoon ja milloin on ollut ongelmia oman kisamoottorin kanssa ja kaikkea pientä juttua, mutta kyllähän se mopo aina kuntoon saadaan leivottua. Eli tosiaan nyt lopultakin tuleviin kisoihin saadaan oma kisamoottori ajoon. Sen kanssa oli kaikennäköistä ohjelmaa. Se penkissä ei meinannut toimia sitten millään. Ja nyt siinä on suunnilleen kaikki uutta ja kovaa luottoa, että homma rokkaa. Ainakin tehopenkissä juttu näytti hyvälle. Ja väliviikonloppu tässä meneillään. Viime viikonloppuna ettiin kisaa, nyt huoletaan kalustoa ja sitten seuraavana viikonloppuna lähdetään taas Ruotsiin vähän kilva-ajuun. Mopo siinä alkas olla aika lailla kunnossa. Yksi etulokari tuli viime viikonloppuna ajettua solmuun, niin sitä on tuossa suoristeltu ja vähän vahvisteltukin. Ja eikä siinä. Huomesta ohjausiskari oli sökö. Olikin vähän äkkitilanteita tuossa viime viikonlopun kisoissa, niin eihän tuo ohjausiskarin ruojake ihan kunnossa ollut, vaan tuntui aika löyhältä, joten uutta osaa paikalle ja homma rokkaa. Viime viikonlopun kisoista jäi käteen sitten 2 podiumsijaa ja yhtenä päivänä 7. Siinä tuli kaatuiltua muutaman kerran, niin oikein isompaa ei saattanut sitten odottaakaan. Mutta ihan jees, 2 kertaa podiumilla oli kiva käydä ja vauhtia tuntui olevan, vaikka ihan kalusto ei nyt viimeisessä tikissä ollutkaan moottori osalta, niin varmasti hyvä kausi tästä tulossa. Voitaispa käydä katsoa parit kootut palat, että miltä ajo näytti Ruotsissa. Meneekö ne röykkiitystä? Ei voi. Sodeta. Oo. Oi. Mene. Yes!
Ei. Kato valo. Vasta sunnuntai ja mopo on jo valmiina ennen seuraavan viikonlopun kisoja. Tämä voisi sanoa, että aika harvinaista herkkua jääspeedway-miehelle. Yleensähän sitä kilpakalustoa sepitetään vielä ennen viimeistä iltaa, mutta kyllä tää näyttäisi siltä, että tällä päästään reissuun lähteä. Tosiaan, sitä oli tarkoitus vielä kysyä, että nyt kun tämä video on tehty suomeksi, mä en oikein osaa päättää nyt, olisiko se englanti vai suomi tämän kanavan kieli, niin kertokaapa mulle tuossa kommenttiosiossa, että mennäänkö suomella vai jatketaanko englannilla niin kuin ennen.